Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins. Minä olen Tuija Robbins. We welcome you to participate into our ASK project for asking help for humanity. Me toivotamme kaikki teidät tervetulleeksi tähän meidän ASK-projektiimme, jossa kutsumme ihmiskunnalle apua. These words or these letters ASK are coming from ask and it shall be given you, seek and ye shall find, knock and it shall be opened unto you. Nämä ASK-kirjaimet tulevat englanninkielisistä versioista, jotka ovat Raamatusta: pyydä, niin sinulle annetaan, etsi, niin löydät, kolkuta, niin sinulle avataan. In the end of the meditation there are again the list of the countries and times and also some other information. Ja mietiskelyn jälkeen tulee uudelleen tuo lista, jossa on päivät ja maat ja sitten myös muuta informaatiota. We have been quoting Master D.K. every morning. Olemme viitanneet mestari D.K.:n kirjoituksiin joka aamu. And I will read now this very short but giving some understanding of this time for all of us. It is from the book Discipleship in the New Age, the first volume, page 543. Luen nyt taas kerran Oppilus uudella ajalla -kirjasta ensimmäinen osa sivulta 543 englanninkielisestä versiosta, joka antaa meille viitettä tähän aikaan. The world emergency is such that those who are affiliated with or who are members of the hierarchy are calling for all the conscious creative aid that we can find. I call on you. Maailman hätätila on sellainen, että ne, jotka ovat liittyneinä hierarkiaan tai ovat sen jäseniä, kutsumme kaikkia tietoista luovaa apua, mitä vain löydämme. Minä kutsun sinua. We have a little time of reflection. Pidämme pienen tauon, jotta voimme taas kertaalleen hetken ajatella, that we can consciously reflect our own life. Why did we be born? Voimme hetken aikaa miettiä juuri tätä, että miksi me synnyimme. What is purpose? The purpose of our life. Mikä on todellinen elämämme tarkoitus? Why I was born at this time. Miksi minä synnyin tähän aikaan?
What was my highest dream, hope to do when I was young and I was thinking about my adulthood? Mikä olikaan se korkein ajatus, mitä halusin tehdä, kun olin lapsi ja ajattelin aikuisuutta? Master D.K. writes about that when an aspirant begins to participate consciously in the great school of spiritual experience, then he starts to learn, get answers to the questions, and some problems will be solved. Kun me aspirantteina alamme vihdoinkin osallistua tietoisesti suureen henkisen kokemuksen kouluun, me alamme saada pikkuhiljaa vastauksia ja ratkaisuja ongelmiimme. We have the great problem of terrorism around the world. Meillä on kaikkialla maailmassa nyt suuri terrorismi-ongelma. Those low and negative parts of humanity are now activated. Ihmiskunnan alemmat kerrokset ja alempi puoli on aktivoitunut. It belongs to this time, so there is nothing wrong in that. Se kuuluu tähän aikaan ja siinä mielessä siinä ei ole mitään väärää. Because it is an occult law that darkness will rise when the light will become stronger. Kaikki perustuu okkulttiseen lakiin, että pimeys sen täytyy nousta, kun valo kasvaa ja tulee voimallisemmaksi. But it can tilt the scales to the totally wrong or old way of doing things, tilting the direction towards the past. Mutta tämä voi painottaa vaakakupit aivan toiseen suuntaan niin, että ihmiskunta alkaa kulkea kohti menneisyyttä. The fear is increasing, and when people are afraid, they don't do, at least very often, reasonable decisions. Pelko kasvaa, ja kun ihminen ja yleensä ihminen ei tee järkeviä päätöksiä pelon alaisena. So we have to look the karmic situations. Meidän täytyy katsoa karmisia tosiasioita, but also we have to grow up and make decisions. Meidän täytyy siis kasvaa ja tehdä päätöksiä, which are good for the whole, jotka ovat oikein suurempaa kokonaisuutta silmällä pitäen. And disciples and aspirants has to work and do their duty absolutely at this time. Ja sitten taas oppilaiden ja aspiranttien tulee tehdä tarkoituksensa ja tehtävänsä juuri tässä ajassa. So we will go into the meditation ja aloitamme mietiskelytyömme. Today we have Australia in our focus. Tänä päivänä meillä on sitten Australia
meidän fokuksessamme. Virgo soul and Capricorn personality. Neitsyt sielu ja kauris persoonallisuus. The soul on the second ray and personality on the third ray. And because Australia has so strong connection to Capricorn and Pluto being in Capricorn, that's why these heavy changes and heavy energies, or demanding, let's say this way, they are demanding energies to make changes. They are upon Australia. Ja koska Australialla on kauris, joka hallitsee persoonaa, noi kaikki kauriin energiat vahvistuvat tässä ajassa ja tuovat hyvin vaativia energioita, vaatimusta uuteen. And also some old things are rising because Pluto is involved. Ja tällaisia vanhoja asioita nousee, koska Pluto on toisena osapuolena. So let us now all breathe in white light. Hengittäkäämme nyt valkoista valoa. Through the lower triangle, through 3 lower bodies, mental, astral and physical, and by sounding Om through every body. Hengitämme valkoista valoa sisään ja ulos alemman kolmion kautta, jotka muodostavat 3 alempaa kehoa, mentaalinen, astraalinen ja fyysinen. Ja joka kerta soinnuttaen Omia kyseisen kehon kautta. Imaginatively form a triangle. Nyt mielikuvassasi luo kolminaisuus, kolmio. Between you as a incarnated soul, you as soul upon the higher mental plane, and with the soul of your nation. Muodosta kolmio sinun inkarnoituneena sieluna, sinun sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja sielun maasi kansakuntasi sielun kanssa. Visualize a crater triangle between Shambhala, hierarchy and humanity. Visualisoimme suuremman kolmion Shambhalan, hierarkian ja ihmiskunnan välillä. Align vertically with the planetary head center, Shambhala, and our father Sanat Kumara in Shambhala. Muodosta nyt vertikaalisesti yhteys planetaariseen pääkeskukseen Shambhalaan ja isämme Sanat Kumaraan Shambhalassa. Planetary heart center, hierarchy, the greater ashram of Sanat Kumara. Ja planetaariseen sydänkeskukseen, hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. In hierarchy, 3 great heads, Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Ja hierarkiassa 3 suurta johtajaa, Bodhisattva, Manu
ja Mahachohan. Seven ashrams in the hierarchy through which the seven divine rays pour through. Ja 7 hierarkian ashramia, joiden kautta 7 jumalallista sädettä vuodattuvat läpi. Humanity as the planetary throat center ja ihmiskunta planetaarisena kurkkukeskuksena. Align horizontally with the new group of world servers, initiates, disciples and aspirants, women and men of goodwill. Ja horisontaalisesti virittäydymme uuteen maailmanpalvelijoiden ryhmään, vihittyihin, oppilaisiin ja aspirantteihin, hyvän tahdon miehet ja naiset. And align with your triangle members. Virittäydy nyt kolmio työskentelyn jäseniisi. And if you have many, just simply vision your groups. Ja jos sinulla on useita, visioi ja näe ryhmät nopeasti. Aligning with all workers of light. Virittäytyen kaikkiin valotyön tekijöihin. And standing with the forces of light. Seisoen nyt valon ryhmien kanssa. Christ has said, wherever 2 or more would gather in his name, he would be present. Kristus on sanonut, jos 2 tai useampi olisivat kokoontuneet hänen nimensä, siellä hän olisi. Let us all gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Master D.K. has said, he for whom the whole world waits
has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us remember that. Ja muistakaamme tämä tosiasia. Respond to the vibrations of the Christ. Vastaa Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and Christ are studying humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan ja etsivät niitä, jotka pystyvät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin, lähestyvän Herran energioihin. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole ihmiskunnan lähimmäistesi, sisartesi ja veljesi kanssa, samalla tavalla kuin Kristus on sinun kanssasi. Feel deeply the human family, suffering humanity, as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne ihmiskuntaa kohtaan samalla lailla, sinun ihmisperhettäsi kohtaan, kuten Kristus, vanhin velistämme, tuntee sinua kohtaan. Let us now sound the great invocation number 1. Lausukaamme nyt yhdessä suuri invokaatio numero 1. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme.
Let us now focus upon Australia. Keskittäytykäämme nyt Australiaan. We can see Australia is one of those birthplaces in the world. Thus the sixth root race is forming up in Australia, the next root race for humanity. Voimme ajatella Australiaa tällaisena synnytyspaikkana, sillä seuraava juurirotu on syntymässä, 6. juurirotu on syntymässä Australiassa. Also, it's going to be the place for the advanced school. Se tulee olemaan myös paikka, jossa tulee olemaan edistynyt henkinen koulu. It's a huge country, and we have been seeing also these problems which has been established in Australia as well. Australia on mielettömän suuri maa ja olemme nähneet näitä ongelmia sinne kasaantuvan. But it is that the same way like all the Capricorn countries, they will have a big transformation going on because of Pluto is in Capricorn. Samalla lailla kuin Australiassa, niin kaikissa muissakin kaurismaissa tulee menemään suuri transformaatio läpi. So let us now all call help for the nation of Australia. Let us call all the soul powers to descend and help in this process of transformation. Kutsukaamme nyt apua Australian kansalle, kaikkia sieluvoimia auttamaan tässä suuressa muutoksessa. And call with your own words. Kutsu nyt aivan omin sanoin. And bring forth the aid. Ja tuo apua esiin.
We call the soul qualities to descend. Kutsumme sieluvoimien laskeutumista. We call the forces of restorations and the forces of light. Me kutsumme jälleen rakentamisen voimia ja valon voimia. For to aid the Australian nation, jotka auttavat Australian kansakuntaa. We call the purpose of the soul of Australia to be established. Me kutsumme Australian sielun tarkoituksen rakentumista. We occultly demand that to happen at this time. Me okkulttisesti vaadimme sen tapahtuvaksi tässä ajassa. See the Christ in the heart of Australia. Näe nyt Kristus Australian sydämessä. See the light increasing. Näe valo, joka kasvaa. Create an unified, defending, protective wall of light around Australia. Muodosta nyt yhdistynyt, suojeleva ja vartioiva valoseinämä Australian ympärillä, which is calling and magnetizing the soul, strengthening the soul in Australia. Magnetizing all the good, joka magnetisoi kaiken hyvän. This wall of light just glows and becomes stronger. Tämä valoseinämä säteilee ja kasvaa voimallisemmaksi. The light expands, merges and blends with the lights of the neighboring countries and with those countries we already worked with. Tuo valo kasvaa, yhdistyy ja sulautuu kaikkien lähimaiden valojen kanssa. Niiden valojen, joiden kanssa jo työskentelimme. Let us see the Christ in the heart of every country and the following countries. Nähkäämme Kristus jokaisen maan sydämessä ja näiden seuraavien maiden. France, Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway,
Norja. Spain, Espanja. Greece, Kreikka. Turkey, Turkki. Great Britain, Iso-Britannia. Russia, Venäjä. Syria, Syyria. United States, Yhdysvallat. And the light still continues growing so that it finally includes the whole planet. Näen valon vain kasvavan niin, että lopulta se pitää koko maaplaneetan sylissään. Let us visualize the united effort by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill, workers of light. Nähkäämme nyt yhdistynyt ponnistus hierarkian ja meidän taholtamme, uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon miesten ja naisten, valotyöntekijöiden. Stand in firmness in the circle of working disciples. Seiso järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaiden piirissä. Your soul friends, sinun sieluystäviesi. We continue. Me jatkuvasti vain jatkamme, asking help for humanity. Kutsumme apua ihmiskunnalle. So that the expressed light becomes stronger and more powerful. Niin, että ilmennetty valo tulee vain vahvemmaksi ja voimallisemmaksi. Dispersing evil, hävittäen pahuutta. And holding the light of the coming one, ja ylläpitäen hänen, joka tulee valoa. We bless Australia. Siunaamme Australian. And all the other countries, ja kaikki muut maat. And United Nations, ja yhdistyneet kansakunnat. And for the end, let us sound the mantra of the new group of world servers. Ja lausukaamme tähän loppuun uuden maailman palvelijoiden ryhmän mantra. May the power of the one life pour through the group of all true servers. May the love of the one soul characterize the lives of all who seek to aid the great ones. May we fulfill our part in the one work through self-forgetfulness, harmlessness and right speech. Vuodattukoon yhden elämän voima kaikkien tosipalvelijoiden kautta.
Luonnehtikoon yhden sielun rakkaus kaikkia niitä elämiä, jotka halajavat auttamaan suuria yleviä. Täyttyköön osamme yhdessä työssä, itseni unohtamisella, vahingoittamattomuudella ja oikealla puheella. May the peace of Shambhala rest upon all the countries and United Nations. Levätköön Shambhalan rauha kaikkien maiden yllä ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, thank you for your participation. Rakkaat ystävät, kiitos kaikille osallistumisestanne. We will continue today at 5 p.m. GMT. Jatkamme tänään kello 19. Have a blessed day, have a blessed night, morning or evening, and let us meet again. Namaste now from Finland. Oikein hyvää päivää kaikille ja tavataan uudelleen illalla. Namaste.